No niin, päivä taas siellä katsojille ja tää on neljäs kerta, kun mä kuvaan tän videon, mutta ei sillä ole väliä. Tänään tosiaan pelataan kasinoa, tutustutaan siihen, näytetään millainen se on. Se on tosiaan tänään just tullu ja Twitchissä mä sain 50 follaa ja joka meinaa, et nyt mua pystyy tukemaan rahallisesti. Mutta mä en pakota siihen, koska missä mä pakottaisin, se on täysin ilmasta. Katsoa mun striimejä ja mun videoja. Mut tosi Twitch-linkki siellä alhaalla ja menkää follaa tällä ja eikä sit mennä videon pariin. Mä vaan pakenan poliisia sille mittu mun kasinoa. Sille ihan kun ne ei osais niinku tulla Svettitiimin kanssa sisään. Eikä tunnista tämmöset vitu farmaripoikaa. Niinku, mitä vittua? Farmaripoika kävelee sisään kasinoon, ette tunnista silleen. Niin, mutta sit sä voisit syyttää niitä, että ne pidättäis just sut, et kun sä oot mustaihonen. Niin. Niin, hän on farmaripoika myös. Et no rasistei. Niin. Et on moni muitakin farmarei. Moni muut farmarimusti, jotka käyttää farmarivaatteja kasinoilla ja on varaa kasinoon. Niin, ja on just enterannu sinne. Niin. Onks täs joku limiitti, mitä paljon sä voit ottaa? Tai noit. Koska mä en voi niinku, tuolla ei oo tarpeeksi chippejä. Et mä voisin, mä niinku ottiin niitä chipit tyhjäks. Mut joo, tää tosiaan on tämmönenkin paikka. Tämmönen kauppa, missä voit maskien kohtaalla. Täällä on joo tämmönen ihan tämmönen basic, tämmöst niinku kuningasta ja tällä. Ja sit täällä on tämmönen ihan normaali. Oh yeah! Jos täl nyt ei tuu voittoa, niin herra jumala, ja tosiaan meillä tätä halmeja mukana tänne pelaamassa meidän kannetta kasinoa ja no tota, saaks mä nyt ne chippei vähän? No katsotaan jossain kohtaa. Tom Daily Wheelspinni mä tosiaan pyöräytin. Sieltä tuli rahaa 35 tonnia vissiin ja täällä on pelikoneita ympäri paikka. Oh yeah! Niin tota, tässä on, mennään nyt vaikka tähän kokeilla pari pelikonetta. Se luulisi riittävän. Tää on joku, onks tää vielä? Tää on niinku joku viahtavan flashback-kone. Oh god. Mä voitin mä oon nyt voittanut 50 molemmille maxbeteen. Mä voitin tonnin. No niin, niin juu, kun sulla on toi parempi kone, kun mulla on tämmönen missumma. Mä sain 125. Kyllä. Niin, mä en voittanut millään missään kohtaa nyt. Mä, kun mä pistin tän mansikkamaskin päähän, niin heti tulee voittoa. Niinku, mä voitin tosta äskeistäkin tota päälle 300. Mä menen tähän Diamond Mineriin, tästä luulisi tulevan paljon. Return player rettikin on 98.7 tällä hetkellä. Maksimi on 2500. No, spin. Viimeks mä en voittanut tästä yhtään mitään. Nää. Joo, mä olisin saanut 50 tonnia, jos toi yksi kello olisi liikkunut millinkin ollut. Kato tähän vieres. Mä näen. Herran jumala! 50 tonnia olis tullu. Oota. No ei edes liiku. Eikö mä voitin 5 tonnia? Mä voitin 5 tonnia äsken. Saaks yhdestä diamondista saa tonnin? Ja se on niinku, ei ku 50 tonnia! Ja sit kun se multiplaijataan vielä tällä, että mulla on maxbetti. Niin mä olisin saanu, mä oon saanut sit kun joku 200 tonnia. Niin. Enemmänkin kyllä. Mä en nyt nopeasti jaksa laskea. Mä voitin heti tästä tonne. No niin. Ai tää palaa. Tää on hyvä. Tää viidellä. Vähän hevosradalle mennään. Täällä näin. Hieno huone. Ja mun hienot selostukset. Täällä ei yhtä onnaa multa. Tyyppiä, niin mä uskon, että täällä voisi alkaa aika nopeastikin tota seuraava.
No okei, mä tuun sun viereen. Bad fuck. Mansikka. Mansikka. Mansikka kängin pysyy vierekkäin. Niin. Nää. Ei. Aha! Toi just alkos. Come on. No niin. No pelata tätä yksi peli sillä aikaa. Ykköselle. Vai mä oonko 700? Mä pistän ykkösellä tonne. No niin, sieltä niin. Kolmonen ykkösenä, kakkonen toisena ja siellä nelonen hyvänä. Sieltä niin vitonen nostaa ja kolmonen on ensimmäinen hyvin siellä niin ja vitonen nousee sieltä erittäin nopeasti. Sieltä ykkönen johtaa ja sieltä tulee kakkonen, nelonen hyvin perässä, ykkönen vetää johtoon ja vitonen jää nelosen taakse. Nelonen ja kakkonen kamppailee toisesta sijasta ja ykkönen tulee voittamaan tämän kisana. Ei kun nelonen kiihdyttää sieltä, niin kolmonen tulee erittäin nopeasti, mutta se ei riitä, sillä ykkönen voittaa tämän kisana. Vitoinen voitti tämän kisan. Rip. Mä voisin muuten pettää. No kakkosella ykkösen saman verran, niin jos mä en mä tiedä, ykkönen on mun main man. Ja jos mä tähän pistän, no jos mä tähän pistän 2500. Näin ja sit. Ja sitten ykkönen, Evans. Eiks, onks tää sitten niinku yks, niinku, herra jumala, mun ykkönen on tällä hetkellä, että se voittaa varmasti. Mitäs järkeä tässä sit varmaan, niinku järkeä kattoo, jos ykkönen voittaa varmasti. No okei, nelonen johtaa kolmonen hyvin perässä. Neljäs se kolmas taistelee johtopaikasta ja kolmas sen ottaa aivan selvästi siellä ykkönen, niin kuusi yrittää kirja, vitonen ottaa erittäin tiukasti, nelonen jää taakse ja... Ja siellä niin ykkös... Siellä... Tota... Kut... Ja tää olis niinku nyt... Okei, siellä niin ensimmäisenä numero yksi ja kolmonen on toisena erittäin hyvin. Siellä niin kisa erittäin tasaista. Kakkonen ottaa aika kovaa johtoa ja siellä kutonen hyvin myös. Tulee kolmosena vitosen kanssa. Ykkönen jää aika taakse ja nytten kakkonen jää sinne. Ja ykkönen ottaa erittäin nopeasti johtoon. Ja kolmonen ja vitonen jää taakse myös ykköselle. Ja ykkönen ja kolmonen ottaa nytten erittäin tiukan kilpailun. Kolmonen tällä hetkellä ykkösenä. Voittaako ykkönen? Sitä ei tiedä. Se ykkönen ottaa ykkössijan ja... Katsokaa mikä ero! Puolikas kavio poistetaan ykköseltä, niin kolmonen olisi voittanut. Erittäin tiukka taistelu, erittäin tiukka taistelu ja anteeksi, voisi kyllä kistää. Okay. Ja sieltä niin lähtee uusi kisa päälle ja kutonen, ei kun vitonen erittäin perällä, sitä ei edes näy koko screenillä ja ykkönen on erittäin selvästi ensimmäisenä, kakkonen on erittäin lähellä toisiaan. Täällä näin ykkönen jää perälle ja toinen ja kakkonen ja nelonen on edessä ja ykkönen jää perälle. Ykkönen ottaa sieltä niin hyvää kirjaa ja vitonen ja nelonen taistelee toisesta, mutta sieltä tulee ykkönen ja tappaa ihan selvästi tämä kisa. Nelonen ottaa niin kovan kirin, että nelonen tulee voittamaan tällä kertaa. Yhden. No niin, nyt täällä on taas tämmönen ykkönen, joka voittaa 100 varmaan. No jos mä pettää hänelle nyt mun 5 000 mun rahaani. Okei, jos se nyt hävii, niin mä oikeesti en enää koskaan pettää ykkösen. Sieltä niin ykkönen hyvässä joudussa, kolmonen yrittää ottaa, mutta ykkönen ei halua luovuttaa sitä helpolla. Kolmonen pitää ykkösiä, mutta ykkönen. Sieltä kakkonen nousee kutosen kanssa erittäin hyvin ja neljäskin yrittää, mutta ei pysty. Ykkönen ja kakkonen taistelee ja ekasta paikasta ja kutonen ja vitonen toisesta paikasta. Erittäin tiukkaa ykkösen ja kakkosen kesken ja kyllä se siltä näyttää, että ykkönen tulee voittamaan, ellei kakkonen saa jotain loppuskirjaa, mutta ei saanut. Taas puolikkaasta kaviosta jäi kiinni, että ykkönen, kakkonen olisi voittanut. Ja nyt jäämme odottamaan tätä kisaa. Näin. Vettä. Ja kisa on alkanut sieltä niin. Vitonen ja kolmonen taistelevat ja
ykkönen on aika heikolla siellä kakkosen kanssa samaan tahtiin. Nelonen lähtee ottamaan aivan selvää johtaa, mutta auttaako se tarpeeksi, sillä sieltä ykkönen ja kakkonen nousevat täysin samaan tahtiin ensimmäiseksi taistelemaan ykköspaikasta. Kutonen yrittää tulla myös, mutta hän taistelee kyllä kakkospaikasta tuolla vauhdilla. Sieltä vitonen nousee kutosen rinnalle ja ohittaakin vielä. Sieltä kolmannen nelonen nousee. Vitonen on tällä hetkellä ykkösenä ja ykkönen ja kakkonen on siellä viimeisinä. Mutta he ottavat tällä hetkellä hyvin hyvää kiriä sieltä, niin nelosen ohi lähtee ykkönen ja ykkönen on tällä hetkellä johdossa, mutta riittääkö se sillä? Sieltä niin vitonen ottaa aika hyvää kiriä ja kolmonen lähtee sieltä erittäin lujaa, mutta se ei riitä. Sieltä niin vitonen on kyllä hyvin kärjessä ja vitonen tulee tämän kisan voittamaan aivan selvästi. Eli ykkönen sieltä ottaa erittäin hyvää kiriä, mutta ei ehdi. Ai ai ai. Nah, B. Paljon sä pistit? Mulla on pisti 2500 hävis. Mä pistin 300. Jaa, sit mennään table gameihin. Tossa eventissä niinku siinä ei oo niinku niillä oddseilla oikeastaan mitään väliä. Siinä oikeastaan tapahtuu mitään vaan. Table games. Me mennään tänne näin vippiin kosinohuoneeseen. Vai roulette? No, vedetään blackjackia tähän pari matsia jolkuun. Oh, tuolla on aika huono tällä hetkellä, mutta itse asiassa toi ei voi millään päihittää mua, mutta mitä sulla? Mä en näe, mä en voi katsoa sun. Anna yksi kortti. No come on, sieltä tuli ässä. Kiva kun ässä on määritetty niinku blackjackissa ykköseksi, niin sieltä tuli mukava ykkönen. No, en mä tiiä. Mä standaan tässä näin ihan sama. Nyt mulla on varma voitto, ainakin hänen. Mäkin standaan. Joo, ja toi ei voisi, no niin. Vaikka toi olisi ollut kunkku, niin. Yes, aha, mä sain. Jep. Oh, yeah. Mulla oli 17. Me näytetään kyllä aika helvetin iloisia. Paljon sä pistit? Tonni 500. Herrojumas, pistetään. No pistetään samat. Ei mulla niin paljon, kun en mä voin ostaa enempää. 8. Mulla on 19, herrojumala, tätä on pahaa voittaa. Hänellä on 6. No tuolla on mahdollisuus tasoittaa, koska S on ykkönen. Mä oon niin varma, että mä double downaan. No 15, no mä otteen tänne säkottaa. Kuota, mitä siin mulla tapahtuu? Häh? Eikö no otetaan riski. No niin. Paljon se otti kortti? Mä voitettiin. Ei kuaa hän busta sittensä. No vedetään vielä yksi blackjack round. Aha, mä pistin tonni 500 taas. Mä vaan painan naata. No. Mä ei. Mitä? Minä meni sun. No mä sain ne takaisin. No heitetään. Mä otan tonne. Joo, no mä heitän itteni viitoa tonne, niinku sä äsken olit tota, et ollu viidestä. No se, mä en ollu äskösi viiden tonne. Mä oon tossa tästä. Molemmilla on 13 ollu. Hänellä on 10, mulla on 13. Tol pitää olla 12 tai siis kakkonen tai ässä. Niin, mä hittaa, anna tänne näin. No mitä, sä anna! Anna. Juu. Joo, siis mulla on tällä hetkellä 19, tota ehkä mä vaan standaan, oo turpa kiinni. Mulla on vaan 13, niin mä otan vaan tässä näin. Ja mulla on 19, mä standaan. Joo, ei oteta sen 20 yli. 15. Aha, joo.
Joo, se... Mä sain 10 tonni. No niin, sit pelataan rulettia. No niin. Sieltä ei nollaa, please. Mä voitan ihan mistä muusta vaan paitsi nollasta. Mä pistin 3 tonnia, joten... Mä tuun tyyli sama 3 tonnia. Eli pakko olla punaisen ja tukkulaus. Mä voitin. Mä voitin 3 tonnia, eli mä sain takaisin. Joo, jos mä en olisi pistänyt keskimmäistä, niin mä olisin ollut ihan okei. Joo, mäkin voitin, koska mulla ei tuplaus sentään. Yes. Mä menet jonkun tonne. Mä sain 200 vaan. Oliks mulla... Ei ollu... 10, niin on monesti pistää. Niin. Mut siis tää video tais olla tässä näin tällä kertaa ja... Oli hauska tehdä GTA:sta videoa ja tota... Tosiaan... Eikö se video sit ois... Eikä se video sit ollu tässä näin. Joo.